Na tubeirinha era aquele. Cara, que eu curto. Ja mä en mukaan saa sitä tapettua, voi vittu, mä kuulun. Jop, oikeesti. Ei. Ei tää on oikeesti. Meillä on se yksi auto vielä onneksi siellä. Ei, tossa on hyvä. Mä käänsin se, no problem. No problem. Tuttaa peliä kyllä. Aaaa, no problem. Mitä paljon? Se on käännyt. Jos joku löytää militari, niin mä voin sitten ottaa. Jatka nousee seisoon! Pilkuttaa. Napetaan. Nyt lähtee. Vittu, mitä vittu? No niin. Kohta se ampuu minua vahinkoon. Ei toks jollain... Oi vittu mä... Oh. Onks jollain tehteekissejä? Mä levin. Just lähti se mun suoja sinne. Ei onks kyllä first aidkissejä ylimääräisen. Takaa sitä multa roinaa sit jos kerki. Mä tarvii first aidkissejä jos on ylimääräisen. Tää muuta se lästä. Mä kuulin. Mä tapoin sen, mutta mä bleedasin. Engiltä. Onks se kuollut? En. Vihu! Vihu vasen! Joku viho on paskas ja se tulee sinne. Kuoli. Yks kuoli. Käydään luuttaa. Ei me kyllä kereetä. Kereetä, ei me kereetä. Tataa alta. Toni saattaa tulla paskas ja sitten se ampuu mua tää paskas. Jaa. Jääkö se myrkkykaasu siihen? Vai tuleeko se vielä? Kerkättekö sitten luuttaan? Onko siellä mitään? Ottakaa first aid ainakin jos on. Joo, täällä oli 8. Noniin, no, hienoa. Mä voisin ottaa pari. Mulla ei ole yhtä. Onko sillä parempaa reppu? Parempaa reppu. Nää varmaan löytyy. Mitä vittu on sillä vielä tyyppi? Mis? Siellä on... Reunaa. Heti molotovinkin. Varo! Hei, äijä! Keltainen. Tästä ei näkyny sitä ikkunasta, kun mentiin ohi. Se seisoo vaan se vitun punkan päällä. Se on vieläkin sisällä. Tapoitteko tässä? Hyvää päivää. Mä ainakin kuoli. Yhtäkkiä peli vaan heitti niin mut ulos sieltä. Mä kuolin ja mulla heitti kans pihalle. Tää? Joo. Yhtäkkiä vaan heitti niinku pihalle. Taisin kuolla justi ennen sitä ja sitten heitti pihalle. Ei mä en ees kuollu, kun mä en ees nähnyt ketään. Siinä on Mikko, mulla on sitä hunttia. Mä jo tapoin yhden. Mulla vaan heitti pihalle. Vitsin pukinen paska. Mulla se ovi oli vielä puoleksi kiinni, kun se rajoa ottanut paskaks tuolla.
Tota... Mä taisin voittaa. Hyvä. Meillä muilla kaatuu vaan peli, niin... Joo. Niin, että ois, vaan, ois voinut vaikka kuolla, mutta kunhan ei ois kaatu. No siis mä kuolin, niin mulla kaatu saman tien. Kyllä, celebraatin. Toinen auto, kaksi auto, hypätään pois. Toinen me saadaan ihan varmasti. Hyvä. Joo, mä bleedaan, kuolin. Meitä tukitetaan vielä. Ai vitsi. Mä kuolin. Mist se on? Edestäpäin. Sieltä nurkalta ampuu aika hyvin. Ei, mäkin kuoli. Mennä matalaksi. Mistä ne meitä oikein ampu? Mä en tiedä, jostain ampuja. Hyvä ainettapa. Mä olin tuossa auton takana, niin ei mä oo... Niin sinne ampuu varmaan sitä rakennuksesta, nimittäin en mä oo voinut nähdä niin, mistään niin muualta kuin sieltä. Niin oli joo, siellä oli muuten se... Varmaan joku... Omaako se luuttaa jotain? Eikö sun... Vuodet. Onko se oma vai vihu? Oma. Joo. Vihu siinä poliisia tullut. Tippuko? Joo, siellä oli taloissa ja vitusti. Joo. Vieläkin vittu, montako näitä saa tappaa? Oho, nyt ammutaan kyllä ihan viereen just. Ui vittu, mistä ne? Puolin. Ylempänä on yksi. Mäkin kuule vittu. Hyvä ajoitus tolle. Hyvin jäi haulikko pystyy, se ei mitään vittu. Kymmenenneksi. Mä oikeesti mä oon, viis mä tapoin. Uhu. Nyt tulee käyttöä tällä. Pikkusen pamahti poru. Tuleeks sieltäkin kuinka paljon? Ei täältä ihan vielä niin hirveä. Ui, tossa tulee tommonen tyyppi kyllä. Jotain